Hyvää iltaa. Mikäs täällä on meininki? Vähän hengästyttää, ei tässä kummempia. Kuinka valmistelut keikkaa? Tässä istuskelemassa. Ehkä otan kohta vähän punkkua. Sitten mietin, että mitäs elämässä tapahtuu. Ja sitten minä otan punkkua. Ja sitten minä keskityn showhun. Pelkkä punkku riittää? Kyllä. Selvä. Mistä me löytäis raaka PM-haastattelu? En mä tiedä, onko se... Tuolla on se juttu. Mies oli lähempänä kuin luultiinkaan. On puhelimessa. Täällä on Sabina! Noniin, se oikeesti. Kuinka monesti olette nähneet itsenne kaltaisia ihmisiä saman verran samassa paikassa? No ihan saatana sama huutaa silti nyt! Mä oon vuosia seurannut teidän toimintaa ikään kuin sivusta, niin voitko kertoa lyhyesti, mikä on tämän homman niin kuin syvällisempi idea ja kantava voima, miksi te teette tätä ja miksi tätä jaksaa tehdä ja haluaa tehdä? Lyhyesti. Saat kertoa pitkästikin, jos haluat. Okei, pitkästi. Vuonna 2003. Paljonko sulla on muistissa? Jos meillä oli tilaa siellä muistikortilla. Joo, ei kato. Tuonne kun kahtoo tuonne päin. Noin. Sitten kahtoo tänne päin, tuolta, niin se minusta, että tuolla saa olla, niin pitää kai se, ettei jotain tehdäkin. Ja sitten vähän niin kuin miettiä siltäkin kannalta, että niin, yleisön palvelijoitahan tässä ollaan. Tehdään sitten sitä, mikä on mukavaa. Koska eikä se pitäisi olla niin kuin elämässä lähtökohtaisesti elämän tarkoitus. Seuraava kysymys. Nyt on viime aikoina vanhemmat artistit, Jari Sillanpää ja nuoremmat esimerkiksi Cheek, järjestänyt stadion-konsertteja. Joo. Ja muutkin henkilöt, bändit, artistit on järjestänyt suurempia areenakeikkoja. Niin mikä on teidän stadion ja koska te olette rokatassa? Mulla on semmonen visio, että ei lähdetä ollenkaan, käännetään homma päälaille ja tehdään pelkästään puusee-keikkoja. Niin, mitä hienoa on niin stadionissa, jossa on niin 1 000 000 ihmistä mahtuu sinne, jos halutaan, mutta sinne tulee vain 500 000 tai 3 000 henkeä, koska kyllähän tähänkin saliin mahtuu aika paljon. Eikös paljon erikoisempaa silleen, että tehtäisiin privaattikeikka. Yhden lipun hinta 8 tonnia ja vain sulle. Joskus aikoinaan soitettiin Kalajoen hiekkasärkillä, sinne mahtuu 3000 henkeä siihen saliin. Oli vanhojen taas sitten penkkarit. Vietiin erittäin iso äänentoisto Kuopiosta. Kalajoelle pystytettiin se ja ilta alkoi lähentyä ja ketään ei tullut. Ja sitten minä päätin, että tehdään pikku bonus, että ensimmäinen joka tulee, niin sille annetaan samppanjapullo, skumppaa. No hän tuli sitten takahuoneeseen yksi tyyppi ja sanoi, että sori, hän on absolutisti se skumppapullon kanssa. Ja keikalle tuli loppujen lopuksi siihen 3000 hengen saliin 5 ihmistä, josta 3 poistui, koska oli erehtynyt väärään paikkaan. Ei mitään, pantiin PA kiinni, monitorit täysille ja sitten sohvalavalle ja rälläköitiin siinä kaikki viimeisen päälle niin kuin pitää tehdä. Ja välillä käytiin katsoa olympialaisia, juotiin kaljaa ja sitten soitettiin läpi sitten. Meillä oli seuraavana päivänä vielä keikka samassa salissa, että ei vittu, pitäisikään tuo niin perua, että ei varmaan niin maksa vaivaa, kun nyt on kerran reenattukin. Niin. Sitten tulikin semmoinen 2000 henkeä. Oli se vähän kontrastia.
Nyt on pakko kysyä tähän väliin, mulla tuli semmonen flashback jostain. Mä muistan, että teillä olisi ollut joku levy, mistä ilmoitettiin etukäteen tietyistä paikoista sen saa varastaa. Muistatko ihan väärin vai oliko näin? Oli. Mistä siinä oli kyse? Siinä oli kyse siitä, että haluttiin tutkia julkaisukanavia. Ja sitten meillähän on digitaalinen jakelu erittäin kehittynyt, ollut jo ihan 3 levyä sitten. Ollaan oltu siellä niin kuin ensimmäisten joukossa Suomessa tekemässä digitaalista musiikkia. Joo. Ja se on aika iso meidän tulonlähde myös. Toinen homma on sitten tämä fyysinen kappale, että porukka haluaa hypeltää sitä ja ihan oikein levy. Niin ajateltiin sitten, että nyt kun eletään murroskautta ja digitaalinen musiikki tulee niin kuin koko ajan enemmän ja enemmän pinnalle, niin tehdäänpä semmoinen kokeilu, että pannaan kaikki mahdollisuudet esille ja katsotaan mikä toimii parhaiten, mikä myy eniten ja panostetaan sitten siihen. Ja siinä oli meille, että saat sen ilmaiseksi meidän sivuilta. Jos haluat, niin voit maksaa siitä jotakin, mutta ei ole pakko. Te maksoitte joillekin, jotka latastan levyä. Kyllä. Joo, se oli yksi vaihtoehto, että no jos sekään ei käy, niin me voidaan maksaa sulle, kun lataa. Tai sitten jos haluat, niin voit varastaa sen levyn, tai sitten voit ostaa, tai ennakkotilata. Pyrittiin niin kuin ottamaan kaikki mahdollisuudet käyttöön. Nyt alkoi topaa. Tuleeko ääni vielä läpi metelistä huolimatta? Kysytään nopeasti, mitä yleensä tapahtuu keikan jälkeen ja mitä tapahtuu tänään tämän keikan jälkeen? Tämän keikan jälkeen varmaan niin veikkaan, että hommataan vitusti pizzaa. Ja jännitettä, että mikähän se listasijoitus voisi olla sunnuntaina, kun huomenna on ensimmäinen listaviikko ja katsotaan, että mahutaanko me ollenkaan edes Suomen top 10. Kätilöt. Ja sinun makia perseen. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Löydettiin tämmönen mies täältä. Kerrotko ensin, että kuka olet ja miksi olet? Spektaakkeli Turmion kätilöistä. Miksi olen, niin sitä ei vielä tiedä. Sen näkee sitten elämän lopussa jossain vaiheessa, jos näkee. Ei välttämättä silloinkaan. Okei. Ootko ollut alusta lähtien mukana tässä hommassa? En ihan alusta lähtien. Mä tulin silloin oikeastaan ensimmäisen vuoden jälkeen tulin ihan... Meillä oli yksi cover-biisi, Rob Zombien biisi, mitä soiteltiin ja tai pyysivät minut laulamaan sitten livenä sen ja sitten pikkuhiljaa sit se vaan vakiintui. Ja siitä lähti on mennyt siitä hyvin. lähti, kyllä, ja demon sain aikoinaan Metal Bar Valhallasta, sain kouraa ja sitä tuli kyllä kotona luukuteltu ja tuli tehtyä itselleen semmonen tietynlainen henkinen päätös, että tuossa bändissä me haluan joskus myös olla mukana. Niin. Okei. Onko sun muita projekteja, omia tai muuta bändejä, missä sä oot mukana? Siis bändejä on, ei niinkään projekteja, että niitä on useampia. Suomalaista black metallia tulee soitettua Hornassa ja sitten Baptismissa ja sitten meillä on pikkuveljen kanssa on Trollheimskarot ja Black Deferi tuolla. Ja sen lisäksi on sitten semmoinen elektroninen bändi kuin Slaves Mask. Okei, eli jotain erilaista löytyy kuitenkin, että kaikki on periaatteessa samaa genreä. Toiset soittaa kotona viulua vaikka lavalla jotain muuta, niin kyllä näin sulla ei ole mitään tämmöistä. No siis viulua kotona? No ei varsinaisesti sille, mutta siis Slaves Mask esimerkiksi erottuu niin paljon loppupeleissä tästä, että se on enemmän semmoista niin kuin sanotaan synkemmän, tai siis niin kuin pimeämmän mielenpuolen Massive Attackia tai muuta.
Mä näen tuossa henkilön. Kerro muutamalla sanalla, mitä tulee mieleen ja minkälaiset terveiset lähettäisit hänelle. Ensimmäisenä meillä on Seppo Hovi. Seppo Hevi. Seppo Hovihan soitti aikoinaan Kyrvällä pianoa. Hän on pianisti. Siis vanha kunnon Bon Jovi lookalike, eli Seppo Jovi. Tai Bon Hovi, niin kuin meillä päin on sanottuna. Mikä vanha kunnon hinuuri pianotaiteilija. Ei ikinä voitais Olli Ahvenlahteen pianobatlessa. Ja Seppo Hovin hengessä aikoinaan sirkuksessa niin soitin Ukkonovan omalla Kyrvällä, niin ihan häntä kunnioittaakseni erittäin hyvä muusikko. Ja paljon panostanut siihen, että niin lapsetkin uskaltaa lähteä esiintymään. Selvä. Me kuultiin tää jo. Oliko se Bon Hovi, joka soitti Kikkelillä? Se oli sama mies. Perkele. Se oli sama. Tenava Tähti sai tosin sen Kyrvän soittamisen jälkeen ihan toisen merkityksen. Että ois siellä keikalla. Sä oot Seppo Hovi nyt kuule väärässä bändissä. Ei voi multa sanoa sille, että pelottaa vaan, että kuinka monta niistä ikinä Tenava Tähistä. Jari Sillanpää. No mitäs helvettiä, mies taiteilija, isolla oikein vanha kunnon mensteri. No vittu, loistava hinttari. Saatana hyviä se laulaa ja vetää stadionit täyttä. Ei sille voi mitään sanoa, mutta ei ole ikinä oikein itselleen purassu. Ottaisitteko fiittaamaan? No miksei? Jumalauta, sillä on kovemmat danssimovet kuin itselläni, saatana. Jari Sillanpää on yksi minun niin lempihomoista. Mä tunnen paljon mulla on paljon homoystäviä ja tykkään kyllä. Homoilla on siinä mielessä hyvä homma, että niiden seksuaalisuus on niin paljon avoimempaa kuin heteroilla. Bile Dani. Kukas vittu se on? Nyt en tunne sen kummemmin, mutta voin sen verran sanoa, että kyllä niinku suunta ei ole oikea, että kyllä sulla niinku, en tiedä, ootko sä koskaan saanut ees pillua, vai puhutko sä siitä, tai ootko sä koskaan edes nähnyt pillua, koska tulee kätilöiden keikalle, niin sun kyrpäs pulssi hakkaa enemmän kuin tauskinaisia koskaan. Tauski jää kotiin, mutta meillä on Janne Hurme. Janne Hurme, kirje. Rokkitausta Janne Hurmeella ja on kova jätkä. Ai jumalauta, tästä tulee mieleen eräs Norjan reissu, missä oltiin oikein... Janne Hurmeen kanssa. Ei ollut Janne Hurme, mutta Janne Hurmeen henki oli vahvasti läsnä, kun vetästiin siinä lautalla Vaasasta. Itse asiassa me oltiin tulossa Norjasta takaisin Suomeen. Meitä oli 52 saatanan palvojaa samalla lautalla siinä. Ja karaokeahan se yltyi siinä, ja kun Satanic Warmaster tulkihtee Janne Hurmeen kirjeen siinä, ja vanhempi pariskunta hivuttautuu viereen ja toteaa vaan, helvetin hyvin se laulaa. Pikkusen on elämänkuva on hämärtynyt hänelläkin tässä vuosien varrella, mutta sitä se musiikki teettää, että ei maahan mitään. No ei, hyvä jätkä. Lähtisikö sulta pieni ääninäytä tosta? Ei nyt valitettavasti pitää säästellä tuolle keikalle ääntä. Okay. Se menee taas kehäksi kirkaksi muuten tässä vaiheessa. Viimeisenä meillä on suomalainen mies, minun ystäväni ja teidän faninne. Joo. Mitä tulee mieleen? No ei, risti vaan tuohon vähän toisinpäin hattuun ja aika seksikäs karvoitus, ei ole koskaan arvoitus. No jumalauta, sehän näyttää vähän tuttavaltani Laineen Miikalta tuolta Lappeenrannasta. Hyvin paljon samaa karismaa ja oikein semmoista niinku uhkuu testosteronia. Mitähän minä, en lähtisi kyllä muuttamaan yhtään mitään muuta kuin, että ehkä hänen pitäisi jossain vaiheessa pitää ihan oikea lomaa. Sehän on oikein, onneksi tämä miespuolinen arkkityyppi meidän vaneista niin näyttää siltä, miltä se kuuluukin, saatana. Eli tämmöisiä lisää eturiviä. Kyllä, kyllä. Ilmeisesti joku teistä on kuullut myös meidän uuden levyyn. Vittu noin yhdet on panellut yhdet olokulakossa, niin tuu pihalla. Loistavaa! Kuinka monelta löytyy meidän uusia? Sekin on loistavaa. Teille kiitos siitä, että tänä päivänä Rumman albumilista ykkössiä saatiin. Se on teidän ansiota. Jakaa! Pelataan pesäpalloa! Kiitos!
se mielen pimeä.